73. Mitä 73? Sillä oli kirves piilossa. Tätä justiinsa teettää tällainen saatana rauha-aika. Perkele ryssien piika! Tappaa se toiseen kertaan! Se olisi hoidellut sinut seuraavaksi. Sillä on väkeä tulossa kaatamosta päin. Mä näen valot vaaran lailla. Mene rantaan ja sano miehille, että äkki lähtee. Nyt! Mä pistin sen tytön kellariin. Minä huolehdin siitä. Minä päästän sen ulos, helvetti! Mene rantaan! Жил-был царь, который хотел построить новую столицу. Его зодчий спросил у него, из какого материала построить город. Царь сказал, вечный город нужно быть из золота. Зодчий ответил, что целый город из золота – это просто невозможно. Зодчий сказал, самый лучший материал был бы грязь. Царь удивился. Боже мой, что такое грязь? Зодчий сказал, что грязь – след жизни. Это печать, поставленную жизнь, из которой и сформированы все наши дела. Из самого меньшего до самого безразличности. Царь удивился и сказал, что он никогда раньше не слышал о таком уникальном и прекрасном материале. И царь дал разрешение начать строительство по своем усмотрении. И зодчий начал строительство. Как назывался город? А вы из какого города? Разбойники! Засада! Быстро! Гору! А литовцев нет здесь, на севере. Это что-то много хуже. Jatketaan. Herrat ovat aikaisessa. Eikö uusien kansalaisten vieraanvaraisuus tyydyttänyt teitä? Ole hiljaa. Ovatko teidän talonpoikana valmiit? Tilallinen Onre Suurinen. Annatko sielu parkasi kautta? Annatko antavasi sielusi tämän rajapykin pantiksi, jotta Ruotsin ja Venäjän hallitsijat voivat sinun valasi luottaa? Anna se. Lähdetään liikkeelle. Suurensuon laidassa on pakko topata kumminkin. Onko teidän kannallanne joku? Koti-ikävä. Eikö teillä? Shemeski toivoi löytävänsä jonkun kasvin tai elukan, joka voitaisiin nimetä sen mukaan. Minä lupasin tutkia sen tämän päivän satoa. Älä liikaa veljeillä sen Shimenskin kanssa. Se on vaarallisempi mies kuin miltä se päälle päin näyttää. Venäläistä teet. Maista. Mulle saattaisi olla virka tarjolla Tukholmassa.
Ootko sä vihainen? Ootko sinä vihainen? Mä voisin sut tänne mukaan. Turhaa. Jos sinä kaikesta huolimatta meinaat palata takas sinne Ruotsin mantereelle. Jos aikoo tavoitella maantieteen laitoksen professuuria, pitää olla lyödä jotain uutta pöytään. Valtio ainut kolkka, joka on kartoittamatta, on täällä juuri. Tämän matkan jälkeen minulla on esittää hänen majesteetilleen kartta, joka kuvaa koko sen suuren valtakunnan, jonka Jumala on asettanut hänet hallitsemaan. Matka Suurensuon poikki kestää arviolta 1,5 päivää. Ehkä 2, kun merkataan rajamaastoa. Никто не рисует таких красивых карт, как молодой спор. Kapteeni Musku sanoo, että ei ole elässään nähnyt niin kauniisti piirrettyjä karttoja kuin nuorempi herra Spoore. Me tiedämme, ettei tällä suolla ole asutusta. Emmekö voisi kirjoittaa sopimukseen kohdan, jos raja kulkisi tästä suoraan suon poikki? Me sitten kiertäisimme Suomea. Kuninkaallisella komissiolla on selvät määräykset merkitä rajamaaston virstan välein niin kuin ohissa mainitaan. Onko sillä tällä kohtaa mitään väliä? No jos paronilla on jo hirveä kiire takaisin tiluksilleen rappeutumaan, niin sovitaanko suonpaska kuuluvaksi kokonaan Ruotsille ja viedään raja yhdessä suon itäpuolta? Shemenskikin ymmärsi, että hänenkin vähän pakko sotkea hienoja saapikkaita. Se sopii meille. Jos kaatamaajat on perässä, ne lähtee kiertämään hevosten perässä suon ympäri, eikä rämpiä siitä yli. Viette hevoset ja loput varusteet etukäteen päiväkivellä. Me tapaamme 2 päivän päästä viimeistään. Jaa. Kaikkialla kuin kalavedessä. Ennen kuin sinä toit Tukholmasta ne vitun rillit. Ei sun ole pakko pitää niitä. Jälkiviisautta. Mennettä on entinen varmuus. Jos en kuulisi ääntä, niin en ota sinustakaan oletko se sinä ylipäänsä. Minä tässä. Asuukohan se tyttö isänän kanssa 2 tätä taloa? Mikäköhän emännän on viety? Mitäs hyllyllä on ollut? Ei muista. Täällä ollaan innossa, kun on saatu pitäjä syynnyttyä Ryssältä pois. Ei kärsitty sodanvaivoja turhaan. Niin. Isäntä ei itse muista. Mutta minäpä muistin juuri, mikä tellinki tää on. Uskonto on joka se oma asia. Mutta valtion etu ei ole. Mitäs muuta täällä on pantu illaksi piiloon kuin Nikonin kuvatuksia? Jäljellä ei ole enää mitään. Erik, jos ei löydy mitään kummempaa. Minä tunnen näissä ryteiköissä pesää pitävät puolikarjalaiset mulkut ja niiden täyden kiittämättömyyden. On 16-vuotiaasta ottanut osaa siihen sotaan,